Paula! Terve Lasse. Mä kuulin, että sulle tuli vähän yllätysvieraita sinne. Täällä on oikein mennyt siellä Paulan kanssa. No ei oikein mitenkään. Meille tuli vähän riitaa ja se lähti tuossa ovet paukkoon. Ai jaa. No mihin se meni? No en mä tiedä. Mä ajattelin kysyä sulta, että voitko mennä katsomaan, että onko se tullut kotiin? No itse asiassa mä oon nyt täällä kuule teidän kotona ja ei täällä ketään näy. Mä vähän niinku lupasin tulla tänne lastenvahdiksi ja sitten tuutte takaisin. Voi hemmetti. Naisen auto on täällä näin, mutta naista itse enää missään. Pitäisikö tässä nyt sit soittaa poliisit? Älä nyt vielä soita. Lähdetään siitä, että mä löydän sen täältä jostain hyvissä voimin. Okei. Mä lopetan nyt. Okei, moikka. Paula! Paula! Onks täällä ketään? Paula! Mikä takia aina mennessä? Paula! Iida, odota. Mene pois. Suostuisikin avautua. Et sä voikaan tietää. Koska sä et tunne koko ihmistä. Mitä mun pitää tehdä? Ehkä sun pitäisi antaa sille mahdollisuus. Paula! Paula! Lasse! Lasse! Sillä tavalla lähit hortailemaan metsään. Mä eksyin. Mä pelkäsin, ettei mua löydetä koskaan. No. Asiat sä oot kunnossa. No Katariina Mäkelä tässä, hei. Mä unohdin avaimet kotiin, niin voisitteko tulla avaamaan mulle oven? Kiitos. Hei. Kiitos. Joonatan enemmänkin säikähtäisi. Se oli soittamassa poliisi. Säkö et ollut yhtään huolissasi? Kyllä mä vähän ihmettelin. Kyllä mä tiesin koko ajan, että tästä omin voimin selvitään. Jälleen kerran. Ehkä se oli tarkoitettu näin. Onko sun kylmä? Joo, vähän. Mulla on tuolla villasokat tuolla. Hei. Istu alas. Siitä eilisestä. Annetaan sen olla. Tiedän, että sä rakastat mua vielä. Se on tärkeää. Eikö sun ole niin vaikea myöntää, että mä oon oikeassa? En tässä nyt varsinaisesti mikään ole kauhean vaikeaa. Paitsi tunteista puhuminen, sinä sä et ole koskaan ollut mikään hirveän hyvä. No, se on sun sanoa, kun sä teet sitä työksessä. Joo. Lukisit muutaman mun käännöstyön tai puumakirjan, niin oppisit sinäkin jotain. Sun silmässä on kuin topaasit. Sun tuoksus on kuin huumaava tropiikin yö.
No et sä nyt vielä mikään kirjailija ole, mutta ihan hyvä alku. No yritäpäs vielä. No, sun vartalos on kuin Venus patsas Akropolin auringossa. Ihan hyvä. Mutta mitä toi kaikki sitten oikeastaan tarkoittaa? Mä rakastan sua.